Erinomaista lauantai-iltaa jääkiekon ystävät, oikein lämpimästi tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Lappeenrannasta, jossa alkamassa liigakamppailu kotijoukkue Saipan sekä vierailija Kärppien välillä. Ja sitä ennen Saipassa useampi vuosi. Hämäläinen oli pelaamassa silloin, kun Saipa oli edellisen kerran mitalipelissä 2014, kun nyt Kärpät yrittää saada avausmaalia. Anttila vetää hutia, Lipiäinen ylittää keskialueen. Rundblad pysäyttää, että nopeaa kääntöä ei onnistu. Rundblad uudestaan Paasolle. Paaso keskustaan. Tiivala jättää Rundbladille, joka saa hieman tilaa. Rundblad on hyvä laukaus, mutta ohi menee. Sitten hyökkäyksen haastavaa syöttö ojan takaan. Ennen saa kuitenkin pelattua kiekkoa eteenpäin. Sitten tulee vielä taustalta Pospisil paikalle. Irving. Koko aloitusedässä 4 kertaa oli Ahtelun laukoja koko tässä ottelussa. Rundblad ojan takainen kimpussa, nyt pääsee ohtamaan kiekolle. Hänen siirtonsa menee suoraan Pospisilin lapoon ja Kristian Pospisil täräyttää kyllä melkoisen maalin. Aivan etu yläkulmaan lähtee tuosta pienestä varhasyötöstä. Suora laukaus, Saipa johtaa 1-0. Ja Kristian Pospisil kauden toisella maalilla on tämän ottelun avausmaalin tekijä. Olipa tarkka laukaus Pospisililtä. Tässä nähdään uudestaan Koskiranta paineesta ohtamaata. Toivon jatkaa eteenpäin Junttilalle. Morand alas päin. Pysty syöttöä kohti keskialuetta Ulhaver. Hyvän vauhtiin Morandille. Morand murtautuu veivaan ja 2-0! Antoine Morand vie Saipa 2-0 johtoon. Hänellä on ollut paikkoja alkukaudesta vaikka millä mitalla. Ja nyt on malttia kyllä viimeistelyssä. Salama alku Saipalta, minuutti 14 pelattu. Ja Antoine Morandin tuuletuksesta näkyy, että se on maistuvaista tavaraa. Onpahan alku Saipalta. Ulhaverin syöttö Morandille ja hän ohittaa heittämällä Niemelän ja sen jälkeen Rystyltä uittelee liuuttaa kiekon ohi Meriläisen 2-0 taululle. Ja tässä vaan rauhoittaa. Siitä syöttö Paasolle. 2 salamamaalia Saipalle toisen erän alkuun niille maaleille. Kotijoukkueella 2-0 johto. Nyt avautuu Koivuselle. Hyvä paikka ja Ville Koivunen kaventaa 1-2. Emanuelssonen jättää Koivuselle ja siitä muutamat terävät potkut ja napakka ranne maalin takakulmaana. 36-30 Ville Koivunen tämän kauden 4. osumalla kaventaa lukemat 1-2. Hieno laukaus ja näin on peli 2-1 tässä viivaan. Sen jälkeen Laakson laukaus, Meriläinen torjuu eteensä, ei saa kuitenkaan Koskiranta käännettyä Rystyltä. Maali jo puoli tyhjänä, mutta sen verran kiekko siinä elää, että ei onnistu. Seuraava kuti, Pospisil survoo. Onko kiekko maalissa? Saman tien tulee näyttöä, että ei ole. Ja tässä mennään sitten puhelimeen kilottamaan kaverille. Kristian Pospisille tuulettaa maalia, niin tuulettaa koko Saipa viisikko. Mutta Lassi Heikkinen näyttää saman tien. Hän näyttää ensin hylkoa ja sen jälkeen toteaa, että tästä lähdetään sitten. Sen paineistaa Byströmiä. Byströmiltä pieni jättö Niemelälle. Niemelä Leskiselle. Leskinen poikittaa syöttö, menee perille. Byström on hyvässä vauhdissa ja näin on paikka tulossa Tiivolalle. Tiivolan laukaus ja jatkotilanne. Onko kiekko maalissa? Rangaistus on ainakin tulossa. Ja ei tästä ei osumaa tule. Se on kyllä lähellä. Jälleen hyvä suora hyökkäys Byström ja maalin edustalla on Björkqvist ja tässä vedetään Björkqvist kumoon. Maali lähtee pois paikoiltaan ja koukkaamisesta Kalle Maalainelle 2 minuuttia. Ja tämä tarkastetaan vielä videolta, joten katsotaanpa sitten. Päivitetäänkö tulostaulun lukemia 2-3. Kasper Björkqvist iski eilen maalin. Iskeekö nyt sitten toisen? Heti perään seuraavana päivänä. Sitä katsotaan videolta. Tässä kiekko on menossa ja tuosta kyllä ota oikein mitään selvää. Mistä kiekko sitten lopulta menee? Meneekö tuosta tolpakohdalta vai? Tiedä se Björkqvistin alla on samalla kun mies vedetään kumoon, joten
on kyllä hankala tulkittava. Aivan varmasti Luomaho Heikkinen kaksikolle. Tässä nähdään vielä toisesta kulmasta tuo hyökkäys. Leskiseltä erinomainen avaava syöttö ja sen jälkeen Bylström tiivolla ja Björkqvist ja tässä siniselle Kunikille Kunik. Ja voimalla syvään. Westerholm katkaisee. Nyt tulee hieman kiire hänelle. Koivonen pelaa viivaana. Paaso seuraava laukaus. Westerholm torjuu. Tässä on paikka. Ja sieltä kääntää todellinen taistelumaali. Peter Emanuelssonilta kaatuessaankin pystyy ohittamaan Westerholmin. Ja ruotsalaishyökkäjä kaventaa lukemat 2-3. 1+1 Emanuelssonilla. Ja tuo oli kyllä todellinen tahtomaali. Hän punnertaa väkisin esiin. Ja vaikka mies kaadetaan, kääntää vielä kiekon sisään. Ja näin on yhden maalin ero tässä. Westerholmilta kiekko lipsahtaa, Koivunen pelaa viime. Jossain Irvingin varusteissa, nyt se on kulmassa. Kotiyleisö on noussut jo seisomaan, sekunnit kuluvat. Ja Saipa voittaa tämän ottelun 3-2. Ja kuten näette, siellä on penkillä aika isoa tunnetta tällä hetkellä.